niinku kintana teltassa. Ulkoa kuuluu hirveitä ääniä. Pelottaa. Mutta onneksi. Minulla on turva. Ei pelata ennen. Huomu. Kapulaan. Ai ai ai. Iso nuotio. Niin. Joulukoppeet ruksi aamulla paikoille, sitten kun oli vähän kylellä. Vittu peittä naru. Joo, se on uitettu koira. Älä kuivalla maalla. En käy kuin pissii housuun joskus.